Morjensta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostori-videon pariin. Valitettavasti ilmailuvuosi 2024 on alkanut parilla lentoonnettomuudella. Edellinen video käsitteli Tokion Hanedan lentoonnettomuutta ja tällä videolla käsitellään Amerikassa Alaskan Airlinesin Boeing 737 tapahtunutta äkillistä painekatoa ja mitä kaikkia siihen aiheeseen liittyy. Mennään asiaan. Eli tarkemmin sanottuna niin Boeing 737 MAX 9 lentokoneesta niin irtosi ovi kesken lennon ja siitä aiheutui painekato. Niin käydään tällä videolla läpi, että mitä tapahtui, mikä lentokone on Boeing 737 MAX 9. Käydään tämän kyseisen lentokoneen rakennetta tähän aiheeseen sopivilta osin läpi. Painekato, mikä sen aiheutui. Käydään läpi, että mitä ohjaamo tekee tämmöisessä tilanteessa ja sitten mitä seurauksia tällä keissillä sitten on. Eli mitä tapahtui, niin Alaska Airlinesin lento AS1282 Portlandista Ontarion Kaliforniaan tammikuun 5. päivä 2024 oli normaali aikataulun mukainen lento. Kyydissä oli 171 matkustajaa ja 6 miehistön jäsentä. Ja noin 14 000 jalassa, eli 4 300 metrissä noin suurin piirtein, niin tämmöinen door plug, vapaasti suomennettuna ovitulppa, irtosi lentokoneesta, aiheutti äkillisen painekadon. Nopea painekato, happimaskit tuli matkustajilta alas ja sitten lentokone teki onnistuneen pakkolaskun takaisin lähtökentälle Portlandiin. Mikä on tässä hyvin huomionarvoista on se, että koneyksilö oli vain 2 kuukautta vanha. Se oli luovutettu Alaskan Airlinesille lokakuun viimeinen päivä 2023 ja 11. päivä marraskuuta niin se oli otettu kaupalliseen liikenteeseen ja ehti olla kaupallisessa liikenteessä alle 2 kuukautta. Tämä irronnut ovitulppa löytyi sitten maasta, mikä on tosi hyvä juttu, auttaa onnettomuustutkintaa. Ja FAA eli Yhdysvaltain ilmailuviranomainen määrittelee tämän tapauksen lento-onnettomuudeksi, vaikka kukaan ei tässä lento-onnettomuudessa kuollut, mutta määritelmän mukaan koneelle kuitenkin aiheutui rakenteellisia vaurioita, joten viranomainen määrittelee tämän ihan virallisesti niin lento-onnettomuudeksi. Mikä on Boeing 737 MAX 9 lentokone? Mun mielestä tämä on nyt erittäin tärkeää, koska Boeing 737 on maailman valmistetuin lentokoneperhe, lentokonetuotantosarja. Vuodesta 1966 lähtien näitä Boeing 737 koneita on valmistettu 11 660 kappaletta. On Original, Classic, Next Generation ja nytten Max. Nämä on siis eri versioita, eri sukupolvia tästä yhdestä konetyypistä niin sanotusti, ja nytten tehtaalta tulee ulos pelkästään näitä MAX-versioita. Eli tällä hetkellä maailmassa lentää näitä klassikkeja, aika harvinaisia, sitten näitä NG-versioita, Next Generation-versioita, niitä lentää todella paljon, ja sitten nyt tehtaalta tehdään näitä Boeing 737 MAX-lentokoneita. Ja näitä 737 MAXiakin on 4 eri versiota, on MAX 7, MAX 8, MAX 9 ja MAX 10. Ja tällä videolla keskitytään nyt vain ja ainoastaan tähän MAX 9 lentokoneeseen. Suurimpina eroina näiden eri MAX-koneiden välillä on koneen pituus ja sitä kautta koneen kapasiteetti, kuinka paljon matkustajia sinne voidaan ottaa kyytiin. Ja tästä kuvasta hyvin ilmenee, että Boeing 737 MAX ja 737 MAX 10 niin ovat sen verran pidempiä, että niihin on pitänyt sitten asentaa ylimääräinen hätäoloskäynti kasvaneen matkustajamäärän takia, jotta siihen viranomaismääräykseen päästään sertifiointivaiheessa, että 90 sekuntia on aikaa evakuoida kaikki ulos, kun käytössä on puolet hätäoloskäynneistä. Siksi näihin pidempiin versioihin on pitänyt asentaa ylimääräinen hätäoloskäynti.
Ja näitä 737 MAX 9 lentokoneita, niitä on valmistettu 214 kappaletta tällä hetkellä ja niitä käyttää 11 lentoyhtiötä maailmassa. Ja näistä 214 lentokoneesta, niin 171 on tämmöisiä versioita, missä on tämä ovitulppa. Ja nyt mainittakoon lentoyhtiöt, jotka lentää täällä Euroopassa ja Suomessa, niin Turkish Airlines, Fly Dubai ja Iceland Air käyttää näitä 737 MAX 9 lentokoneita. Esimerkiksi Norwegianilla ei ole käytössä tätä versiota. No sitten käydään läpi tätä rakennetta. Kun asiakas lentoyhtiö tilaa näitä MAX 9 lentokoneita, niin hän voi päättää, että kuinka paljon asiakaspaikkoja, matkustajapaikkoja tähän lentokoneeseen tulee. Ja jos tulee alle 189 paikkaa, niin tämä ylimääräinen lisävaraulos-käytävä, varauloskäynti, niin sitä ei tarvitse käyttää. Mutta jos on yli 189 paikkaa, koko tähän runkoon voidaan mahduttaa siis 220 ihmistä, niin silloin tämä varauloskäynti pitää ottaa käyttöön. Ja tuotantotaloudellisesti on todella järkevää, että Boeing sitten tekee yhtä ja samaa runkoa kaikille asiakkaille. Kun se alumiinirunko tehdään, niin siihen asennetaan ja tehdään tämmöiset varauloskäynnit tuonne siipien taakse. Ja sitten riippuen siitä, että mitä asiakas haluaa, niin se voidaan blokata tämmöisellä ovitulpalla, niin kuin tässä tapauksessa on, jos matkustajapaikka on alle 189. Mutta jos asiakas haluaakin enemmän niitä paikkoja, niin sitten siihen asennetaan ihan oikea hätäuloskäynti. Ja tuotantotaloudellisesti on järkevää tehdä se reikä jo tässä vaiheessa, koska jälkikäteen sen tekeminen on hyvin, hyvin kallista ja se vie paljon aikaa, joten se kannattaa tehdä nytten tämmöisellä rakenteella. Pitää muistaa, että lentokoneiden semmoinen keskimääräinen käyttöikä on 25 vuotta, ehkä jopa 30 vuotta, ja lentokoneyksilöt voivat olla useamman eri asiakkaan eli lentoyhtiön käytössä, niitä liisataan eteenpäin, niitä myydään eteenpäin, niin tämmöinen monikäyttöisyys on niin kuin ainoastaan järkevää. Ja sitten kun tämmöiseen rakenteeseen laitetaan tämä ovitulppa, door plug, niin silloin se voidaan verhoilla sisältä juuri semmoiseksi, että sitä ei edes huomaa matkustamosta, että siinä on tämmöinen paikka ja optio hätäuloskäynnille. Muuten jos siihen asennetaan se exitti, niin sittenhän se blokkaa yhden matkustajan rivin käytännössä siitä. No mikä sitten aiheutti tämän painekadon? No se varauloskäytävä oviluukku, se aukko siinä koneen kyljessä, mikä on nyt stopattu tällä ovitulpalla, laitettu kiinni, niin se on 127 senttiä kertaa 63 senttiä, eli pyöreästi 0,84 on se pinta-ala, eli kohtuu pieni. Ja siihen reikään asennetaan se ovitulppa. Ja miten se laitetaan siihen on, että siinä on 12 tämmöistä stopparia ja siinä ovitulpassa on 12 vastaavanlaista, eli ne painuu toisiaan vasten. Jos mietitään, että tässä tällä puolella on koneen sisätila ja koneen rungon sisusta, siellä on ylipaine ilmassa ja täällä rungon toisella puolella on alipaine, niin runkoa vasten nämä stopparit painuu toisiaan vasten ja ylipaine yrittää työntää sitä ovitulppaa ulospäin, niin se painuu todella lujaa kiinni siihen runkoon. Ja nyt mikä tässä on tosi tärkeää, niin kun tämä painuu toisiaan vasten, tämä tulppa ja runko, niin tämä tulppa on kiinnitetty neljällä pultilla, joka estää sen liikkumisen ylöspäin. Jos se tulppa halutaan ottaa pois maassa tekniikan toimesta, niin nämä pultit pitää irrottaa ja sitä tulppaa pitää liikuttaa ylöspäin, ja silloin ne ei ole enää kohdennettuja nämä 12 stopparia toisiinsa. Eli tämän door plugin ovitulpan pitää liikkua vähän ylöspäin. Mä katsoin töissä, kun lensin tuossa viikolla, niin silloisen tiedon mukaan oli, että tämä painekato olisi tapahtunut 16 000 jalossa, niin mä käytin sitä nyt sitten referenssinä. 16 000 jalan korkeudessa noin about, niin on noin 5,9-6,0 PSI:n paineero matkustamopaineen ja ulkoisen vallitsevan ilmakehän paineen välillä.
Ja se tarkoittaa tuommoisen 0,84 alueelle niin noin 3000 kiloa. Elikkä jos mietitään silleen, että otetaan se lentokone, käännetään se kyljelleen ja nyt se reikä on niin kuin kohti lattiaa ja siinä on se ovitulppa ja se ovitulppa haluaa sieltä niin kuin pudota tavallaan alas ja nyt siinä on ne stopparit, niin mitä tämä paineero noin 6,0 P siitä näin maallikon termein tarkoittaa, että tälle 0,84 alueelle tasaisesti kohdistuu 3000 kilon massa, noin suurin piirtein. Niin voitte kuvitella semmoinen 3000 kilon massa alle neljän alueelle, sitkö se pääsee siitä liikahtamaan ja mikään ei enää sitä pidättele, niin sehän lähtee siitä aika iloisesti irti. Eli se ovi on lähtenyt siellä ilmassa niin todella näpäkästi. Ensin pikkasen ylöspäin ja sitten ulos. Mutta tämä 3000 kiloa niin kuin massana, niin sehän ei pitäisi olla mikään ongelma. Lentokoneet on sertifioitu noin 9,0 PSI:n paineerolle. Mutta 9,0 PSI on semmoinen raja-arvo, että silloin kun se saavutetaan, niin silloin tämmöinen varaventtiili aukeaa koneen pyrstössä ja päästää sitä ylimääräistä painetta pois. Kone kestää paljon enemmän kuin tämä 9,0, mutta se on semmoinen limitti, että sitä ei haluta ylittää. Maksimipaineero suurin piirtein on siinä 8,7 niin kuin normaalioperaatioissa. Eli nyt ei oltu edes lähelläkään sitä, mitä normaalioperaatioissa niistä paineeroa kehittyy. Oven pitää kestää huomattavasti enemmän. No miksi se ei kestänyt? Niin nyt ollaan huomattu, että sieltä ei vielä tiedetä, mutta joko pultteja on ollut löysällä tai ne on puuttunut kokonaan. Eli ne 4 pulttia, jotka estää sen ovitulpan liikkumista ylöspäin, niin ne ovat pettäneet. Tulppa on liikkunut pikkusen ylöspäin ja sitten kun siihen koko ajan kohdistuu se 3000 kilon massa, niin sehän lähtee siitä. Pakkasta noin 16 000 jalan korkeudessa semmoinen 22 astetta. Sitten kun vauhtia koneella on semmoinen 500 kilometriä tunnissa siinä vaiheessa suurin piirtein, niin se viima on siellä aika napakka siellä ulkona ja matkustamo viilenee hyvin nopeasti samalla painekato on räjähdysmäinen, maskit tulee saman tien ulos ja tuossa noin 16 000 jalan korkeudessa tämmöinen kuin TUC, T-U-C, Time of Useful Consciousness, eli kuinka pitkän aikaa ihminen on vielä tajuissaan silleen, että se on hyödyllistä, useful consciousness. Ei sille, että menee kokonaan taju, mutta että sä pystyt tekemään jotain järkevää vielä. Ja tämä TUC on 16 jalan korkeudessa noin 15-20 minuuttia, riippuen tietenkin ihmisen omasta fysiologiasta, ennen kuin sitten alkaa menemään rajusti hypoksian puolelle. Matkustamon ilmanpaine tapahtuman hetkellä on ollut noin 1750 jalkaa, noin about, eli suurin piirtein 500 metriä merenpinnasta, niin on ollut se paine, mitä ihmiset on kokenut siellä matkustamossa, ja paine on laskenut vastaamaan 5000 metriä merenpinnan tasosta, tai itse asiassa nyt tiedetään, että noin 4300, koska se tapahtui pikkasen aikaisemmin. Siinä soi korvat hetken aikaa, ja koska se painekato on ollut noin järkyttävän raju, ja siitä noin neliön kokoinen palanen on siitä irronnut siitä koneen kyljestä, niin se on vienyt mukanaan siitä koneen verhoilun ympäriltänsä, vieressä olevilta penkeiltä, niin niska tuet, ja osittain jopa niin kuin penkin selkänojan, ihmiset on lähtenyt kännykät käsistä, vaatteet on lähtenyt ulos, ohjaamon ovi on auennut suunnitellusti pojossa, niin se on lävähtänyt auki, ja perämieheltä on lähtenyt noi headsetit, eli kuulokkeet, niin päästä, koska tämä ilmavirta on ollut niin järkyttävän voimakas tuossa kohtaa. Onneksi kukaan ei istunut siinä just välittömästi sillä penkillä, mistä tämä ovitulppa sitten irtosi, mutta huomattavan lähellä. Tässä pitää antaa sitten taas respektit niin koneen rakenteille siinä mielessä, että ne penkkirivit on pysyneet koneen lattiassa pultattuna paikoillaan. Ihmiset on ollut turvavyöt kiinnitettyinä, niin kukaan ei ole imeytynyt sinne ulkoilmaan onneksi. No mitä ohjaajat tekee sitten tuommoisessa tilanteessa, kun tulee äkillinen painekato? No siinä ensimmäiseksi tulee varmaan sille, että mitä, ja on semmoinen hämmennys, että what? Ja se 1-2 sekuntia kestää ennen kuin tajuaa, että mitä on tapahtunut. Ohjaamossa tietenkin varoitusvalot alkaa soimaan, valot vilkkumaan, torvet soimaan. Ja se koko homma lähtee siitä liikkeelle, että se ohjaaja, kumpi tajuaa tämän tilanteen ensimmäisenä,
huutaa lujaa, antaa semmoisen call-outin, että emergency descent. Siitä lähtee sitten triggerinä seuraavat toimenpiteet, jotka tulee ulkomuistista. Otetaan kipparin jakkaralta niin vasemmalta, niin maski päähän, laitetaan maski ja laitetaan kommunikointi kuntoon, että me ohjaajat kuullaan toisemme ja katsotaan, että kaikki on kunnossa meillä kahdella. Se maski on saatava päähän todella nopeasti. Jos tämä tapahtuisi siellä jossain 10-11 kilometrin korkeudessa, niin tämä tuk-aika, mihin aikaisemmin viittasin, niin on ehkä 10-20 sekuntia. Sen verran ohjaajilla aikaa saada se maski päähän, että saa lisää happea, että toimintakyky säilyy. Jos siinä ei onnistuta, niin sitten hypoksia alkaa iskemään, happivaje ja ei pysty enää tekemään järkeviä päätöksiä. Se maski on saatava päälle heti. Nyt kun se maski on saatu päälle ja on varmistettu, että kuullaan toisemme, kaikki on kunnossa, sitten lähtee Airbusin proseduureissa, niin laitetaan korkeusmittariin, niin uusi korkeus, 10 000 jalkaa, 3 kilometrin merenpinnasta. Jos ollaan vuoristoisella alueella, niin sitten pitää katsoa, että ei ajeta kiveen, vaan jäädään vähän yläpuolelle. Ja sitä varten lentäjien pitää koko ajan tietää, missä mennään. Mutta tuollaisella tasaisella alueella, 10 000 jalkaa, vedetään, lähtee, kone tulee alaspäin. Otetaan heading, eli mihin kone on menossa, niin lentoreitiltä noin 45 astetta pois, että jos suoraan alapuolella on kone, niin lähdetään selkeästi muualle. Se myös herättää lennonjohtoa, että mitä ihmettä noi on tekemässä, koska noi lähti niin kuin yhtäkkiä aika rankasti oikealle tai vasemmalle. Sen jälkeen niin Airbusissa niin nopeus, koska Airbusissa on useita eri nopeusvaihtoehtoja, niin esimerkiksi tässä tapauksessa, kun on tuommoinen äkillinen painekato, niin se ohjaamo indikoi jotain rakenteellista ongelmaa, niin kuin tässä tapauksessa oli, niin ohjaajat haluaa siinä vaiheessa niin tavallaan sementoida sen nopeuden, mitä lentokone lentää, että ei tule enää enempää rakenteellisia vaurioita. Mitä hitaammin kone lentää, niin sitä pienempi sen pystysuuntainen nopeus on. Mitä nopeampaa kone lentää, niin sitä suuremmalla pystynopeudella sitä tulee alaspäin. Tämä kun on tehty, sitten katsotaan niin sanottu FMA, eli Flight Mode Annunciator, ohjaamonäytöltä. Katsotaan, että ne mitä me tehtiin, niin se tietokone, autopilotti alkaa tekemään. Hyvin, hyvin tärkeä. Sen jälkeen varmistetaan, että kaasu on tyhjäkäynnillä, ja sitten otetaan vielä lentojarru ulos, spoileri ulos siitä siipien päältä. Sitten se kone lähtee tulemaan alaspäin, ja tässä tilanteessa on oikeasti kiire, koska tuommoisesta 11 kilometristä niin alas sinne 10 tonnin kestää pieni hetki ja siellä voi olla kabiinissa niin oikeasti sairaata ihmisiä ja ihmisiä, jotka ei ole saanut sitä happimaskia päälle, niin siinä voi lähteä henki, jos sinne jää pitkäksi aikaa killumaan happivajeessa. Sieltä pitää tulla alas hyvin, hyvin nopeasti. Siksi tämän lentotilan tai proseduurin nimi on emergency descent. Hätälasku tai hätäkorkeuden pudotus. Toinen ohjaaja, joka ei lennä siinä tilanteessa, niin bussissa niin on laittanut maskin päälle, laittanut turvavyömerkkivalon päälle, jos se ei ole ollut jo päällä, ja sitten varmistanut myöskin omalta osaltaan sieltä FMAsta, että kone tekee just sen, mitä sen pitää tehdä. Ja tälleen pitkästi selitettynä, niin siihen menee hetki aikaa, mutta oikeassa tilanteessa, simulaattorissa, onneksi oikeassa koneessa ei ole tarvinnut ikinä tehdä, mutta simulaattorissa me harjoitellaan tätä tasaisin väliajon, niin tuohon toimenpiteeseen ei mene montaa sekuntia, 10-15 sekuntia suurin piirtein näin hanskalla heitettynä. Ja tämä on ulkomuistista, ulkoa opeteltava, ulkoa osattava toimenpide. Lentäjien pitää osata se, se vaaditaan, sitä harjoitellaan, sitä tarkastetaan, koska se on niin kriittinen. Sen jälkeen, kun toi ulkoa osattava toimenpidesarja on tehty, niin sen jälkeen mennään checklistalle. Aletaan checklistasta katsomaan asioita läpi. Siellä vaihdetaan transponderin koodia, sinne laitetaan matkustamoon PA:lla niin muutama käsky ja aletaan käymään läpi, että mihin ollaan menossa ja jne, jne. Kun ollaan päästy 10 000 jalan korkeuteen, niin sitten riippuen vähän lentoyhtiöstä, mutta hyvin yleistä on, että tulee PA:lla kuulutus matkustamoon, että emergency descent completed, mikä tarkoittaa, että nyt voidaan luopua sitä
happimaskin käytöstä siellä matkustamossa. Matkustamohenkilökunta, jotka on itsekin siinä tilanteessa istuneet vaan alas ja ottaneet maskin päähän, he voivat lähteä nyt liikkeelle siellä kabiinissa ja katsomaan, että mikä on tilanne, miten matkustajat voi, ja siitä antamaan sitten infoa ohjaamoon, että mikä siellä on tilanne. Ja tämä 10 000 jalkaa 3 kilometriä on siis raja, koska fysiologisesti niin ihminen pärjää siinä korkeudessa ilman lisähappea, ilman happimaskia, jolloin niistä voidaan luopua siinä vaiheessa. No mitä seurauksia sitten tällä lento-onnettomuudella on, niin FAA eli Yhdysvaltain ilmailuviranomainen vaatii luonnollisesti tarkastuksia nytten kaikkiin 737 MAX 9 lentokoneisiin ja justiinsa näihin ovitulppiin ja niihin kiinnityksiin. Ja nyt kun tässä on aikaa mennyt muutama päivä tästä tapahtumasta, niin näitä tarkastuksia on alettu tekemään, niin siellä on löytynyt sitten Unitedilta ja Alaskan Airlinesilta niin eri koneyksilöistä niin löysiä pultteja, mikä aiheuttaa sitten jatkotoimenpiteitä luonnollisesti ja hyvin paljon kysymyksiä. Kun tämmöisiä löydöksiä on tullut, niin tarkastuksia ihan varmasti laajennetaan. Ja nytten myöskin herää kysymyksiä, että mikä on sitten Boeingin laadun valvonta tuolla tehtaalla, koska koneyksilö oli tosissaan vain 2 kuukautta vanha. Tätä onnettomuutta siis tutkii NTBS, eli Yhdysvaltain onnettomuustutkintakeskus. Ja se on niin kuin keskus, joka etsii sitä syytä, miksi tämä tapahtuu. Sitten viranomainen FAA niin antaa sitten perustuen tähän sitten niin kuin onnettomuustutkintaan ja ennen jo sitä niin määräyksiä, mitä pitää noudattaa. Ja Boeing valmistajana antaa ehdotuksia, että mitä lentoyhtiöiden, eli Alaskan ja Unitedin ja muidenkin, pitää tehdä nytten, kun heillä on pihassa niitä koneita, niin tämän Boeingin ehdotuksen, miten tätä ongelmaa lähdetään korjaamaan, mitä korjauksia pitää tehdä, mitä tarkastuksia, niin tämän Boeingin ehdotuksen hyväksyy sitten FAA. Tämän himmelin seurauksena voitte varmasti kuvitella, että tämähän ei tapahdu ihan tälleen näin, vaan sillä mennään nyt hyvin rauhassa. Katsotaan, että mitä se NTBS löytää. Bojo varmaan siellä Seattlessa katsoo tosi tarkkaa, että mitä he on niin kuin tehnyt. FAA tutkii Boeingin laadunvalvontaa todella, todella tarkkaan. Lentoyhtiöt sitten odottaa, että mitä FAA antaa niin kuin, tai mitä Boeing sanoo, että mitä pitää tehdä ja hyväksyykö FAA sen. Ja loppupeleissä niin matkustajat siitä kärsii, koska lentoja joudutaan perumaan sadoittain, koska 171 konetta on käytännössä niin kuin maassa. Ja ne ei lennä. Ja yksi seuraus on se, että FAA ottaa Boeingin myöskin hampaisiinsa ja on muun muassa ilmoittanut, että Boeingin laadun valvonta niin menee jonkun kolmannen osapuolen, eli ulkoisen toimijan niin kuin hommaksi, koska siellä selkeästi on nyt jonkun tason ongelmia siellä kokoonpanon linjalla ja laadun valvonnassa. Ja syy tälle pitää selvittää. Itse mä luotan kuitenkin Boeing 737 koneisiin. Niitä on, niin kuin sanottu, maailmalla niin tuhansia erittäin luotettavia työhevosia. Nyt tämä ongelma rajoittuu Boeingissa kuitenkin tähän 171 lentokoneeseen niistä tuhansista, mitä maailmalla liikkuu. Tämä on vakava ongelma, aiheuttaa Boeingin maineelle ison kolauksen, mutta mä oon varma siitä, että tämäkin asia saadaan kuriin. Se vaatii vaan hyvin jämäkkiä toimenpiteitä. Summa summarum, hätätoimenpiteet toimi, rakenteet toimi siltä osin, että kukaan matkustajista ei sinne ulos imeytynyt, mutta tapaus on hyvin vakava. Mutta siinä tämänkertainen lentostori tästä Boeing 737. Laita kommentteja, mitä kysymyksiä tämä nyt herätti. Luonnollisesti tästä asiasta varmasti nyt tulevaisuudessa tulee lisää tietoa, mutta tässä nyt suurin piirtein kerättynä se, että mitä tähän mennessä on noista julkisista lähteistä saatavilla olevaa tietoa. Kiitos, kun katsoit videon loppuun asti. Palataan taas asiaan. Morjens!